Tervehdys vaan kaikki katsojat taas ja tervetuloa vähän unboxaamaan. Tässä siis kyseessä on spesiaalijakso video unboxerista. Tällä kertaa jätetään VHS-mestariperunalaatikot rauhaan ja tällä kertaa katsastetaankin toisenlaista laatikkoa. Tässä laatikossa on Blu-ray-levyjä ja nimenomaan ulkomaisia Blu-ray-levyjä. Mä perkasin noita tuolta mun hyllystä, perkasin tähän laatikkoon. Siellä on 25 kappaletta ulkomaista Blu-ray-levyä. Mutta siis mun on vaikea sanoa, että onko nämä harvinaisia vai ei. Mä on täysin mahdotonta niin tutkia, että niin kun, mikäs tää eBay-hinta on ja tää. Koska niin mun mielestä aina nämä tämmöiset eBay-hinnat ja Amazon, nämä Marketplace-hinnat kannattaa jättää kyllä omaan arvoonsa. Siellä on vaikka mitä tahansa hintoja. Kyllä niin kun, eihän siinä ole mitään vikaa, jos joku haluaa tienata ja pistää kunnon pyynnön. Se on eri asia, että kuka maksaa niistä. Ja onko niistä oikeasti kysyntää, joten on vaikea sanoa, onko ne harvinaisia. Totta kai ne varmasti Suomessa on harvinaisia, koska niin kun, täällä näitä ei ole niin paljon liikkeellä kuin täällä julkaistuja levyjä. Että niin kun, vaikea sanoa harvinaisuudesta. Ja oikeastaan mä katsoin tuossa vasta yhtä hyllyä ja sitten mä niin totesin, että ei vitsi, tästä yhdestä hyllystä tulee jo niin paljon leffoja, mistä mä haluan puhua, mitkä on hyviä leffoja, mitkä voi olla arvokkaitakin ja varmaan onkin. Niin, joten mä poimin tähän tosiaan 25 erilaista Blu-ray-levyä ja aletaan sitten katsomaan. Katsotaan niitä läpi sitten, että päästään joskus tämä video loppuun. Oi, mitä se, eikä se näyttää. Oi, nyt paljastukin jo ensimmäinen. Eli oi, Dead Heat. Ai saakeli, tää on hyvä leffa. Image julkaisema A-alueen levy, ainakin A lukee tässä takakannessa, mä en ole ihan varma. Muistaakseni tää oli kyllä oikeesti aluekooditon, kyllä. Mutta tota Dead Heat on siinä. Kaikki, ootteko te nähnyt Dead Heat-elokuvan? Siis niin kuin kyseessään on aivan loistava tämmönen, hieman niin kuin, tiedätkö, kieliposkessa tehty tämmönen kyttä-elokuva, missä nämä kaksi kyttää, jotka esittää Treat Williams ja Joe Piscopo, ne sitten pääsee Vincent Pricein jäljille, ja se Vincent Pricein esittämä hullu tiedemies on keksinyt laitteen, millä herätetään kuolleet henkiin. Ja sitten siitä tulee vähän tämmöistä draamaa siitä, kun tuo Treat Williams kuolee, ja sitten tämä Joe Piscopo käyttää sitä Vincent Pricein keksimää laitetta ja herättää sen henki. Joo, sitten tässä tulee tämmöinen kauhukomedia-meininki tässä, ja hyvää toimintaa. Ohjannut Mark Goldblatt, ja niin kuin tosi verisiä kohtauksia, ei ihmekään, että Suomen elokuvatarkastamo kielsi sen sitten silloin, kun se tuli, joku yritti, olisikohan se Showtime yritti tuoda sitä Suomeen, mutta niin kuin kyllä se meni kokonaan kieltoon sitten tämä Dead Heat. Sen verran raakaa väkivaltaa siinä on. Aina ollut siis mulle kyllä niin kuin semmoinen tosi suosikkifilmi. Siis siinä ei paljon tylsää ole ja hauskaa läppää ja hyviä toimintakohtauksia. Ja hyvät toimintakohtaukset tietysti on taattua, koska sen on ohjannut Mark Goldblatt, mies, joka on ohjannut muun muassa Dolph Lundgrenin Punisheri. Olikohan se muuta onnistunut ohjannut? Mutta siis niin kuin lähinnä se tunnetaan ehkä parhaiten tuosta, että se on niin kuin leikkaaja. Editoinut paljon toimintaelokuvia. Seuraavaksi elokuva, jonka eilen katsoin. Ui saakeli, ai samperi. Rolling Thunder. Pääosassa William Devine ja Tommy Lee Jones. Kyseessä on Studio Kanalin julkaisema UK-levy. Eli tässä on DVD ja Blu-ray. Ei juuri mitään ekstra. Itse asiassa oli se naisnäyttelijä haastattelu oli ekstrana. Mutta eipä juuri muuta. On siinä joku kommentaari. Kommentaari by Eli Roth on trailerin kommentaari. No okei, en mä tiedä siitä. Mutta siis erittäin kova tasoinen elokuva kyllä. Niille, jotka ei ole nähnyt Rolling Thunderia, niin mä voin kyllä suositella. Se on Paul Schrader, eli siis ne, jotka tietääkö kaikki, kuka on Paul Schrader, se on muun muassa taksikuski kirjoittanut. Niin sen käsikirjoitus ja tarinan pohjalta tehty tämmönen kostotarina. Tämä on Vietnam-veteraanit, jotka palaavat, oltuaan sotavankina Vietnamissa, palaa sitten takaisin kotikonnuille. Ne on 7 vuotta ollut siellä sota POW-vankina. William Devine ja Tommy Lee Jones on näitä henkilöitä ja ne palaa sinne. Ja sitten huomaa, että siis nämä on täysin muuttuneita nämä miehet. Eli selvästi tämmöinen posttraumaattinen stressi on näillä kummallakin, että ne ei juuri puhu mitään. Ne todellakin tuntee olevansa täysin ulkopuolisia tähän niin kuin amerikkalaiseen yhteiskuntaan.
Mutta ei siinä vielä kaikki. Sitten alkaa tapahtua, kun rosvot sitten ampuu William Devanein perheen ja murskaa vielä sen käden tuossa sotteessa. Tiedättekö niitä semmoisia lavuaari, niitä jätteen semmoisia murskaimia. Ne pistää käden, sen käden sinne. Ja... No, siitä sitten suivaantuneena William Devane päättää kostaa häntä väärin kohdelleelle henkilölle ja tekee sitten itselleen koukkukäden, mistä niin kuin nähdään täällä takakannessa, tai etukannessa nähdäänkin kuva, ja lähtee kostoreissuun. Oikein hyvä, hyvä elokuva, täytyy sanoa, että niin kuin nihilistinen, nihkeen meininki, ja täytyy sanoa, että William Devane on ehkä, siis hyvin näyttelee tämmöistä niin kuin tosi traumatisoitua henkilöä, että se on niin kuin tosi vähäeleinen ja puhuu tosi vähän, mutta silti sitä sä saat sen kuva siitä, että tämä henkilö on ahdistunut todella pahasti ja täysin vieraantunut sitten tästä niin kuin normaalista yhteiskunnasta ja ihmiselosta kyllä. Että oikein hyvä. Pelkästään sen takia se kannattaa katsoa. Ja nuori Tommy Lee Jones on yhtä hyvä roolissaan, joskaan se ei ole niin paras. Niin isossa roolissa. Joo, Quentin Tarantino on tätä paljon kehunut ja ihme, kun se ei ole vielä tehnyt remakeä, mutta niin kuin tässä on kyllä, ei syyttä ole kehunut kyllä. Että oikein hyvä kostotoiminta-elokuva tämä. Ja sitten tämmönen herkkupallero, minkä eilen katselin. Zaat! Ui, perhana! Is the Monster Man, Fish or Devil? Joo, tää on Floridassa Jacksonvillessä kuvattu tämmönen erittäin amatöörimainen monsterifilmi. Ja tässä näköjään postikorttikin tuli mukana. Ja tässäkin kans paketissa on DVD ja Blu-ray, joskin nyt ne näette vaan DVDn, koska Blu-ray on tuolla koneessa. Koska tämänkin mä kattelin, huomatkaa, mä oon hyvin valmistautunut tänään. Mä oon jopa kattelut näitä elokuvia. Okei, mä kattelin vaan 3. Mutta siis tosiaan Zaat. Joo, tosiaan tää kertoo tiedemiehestä, joka ruiskuttaa itseensä keksimäänsä seerumia. Ja siitä tulee monsteri, tämmönen vesimonsteri, ja todellakin se muuttuu heti siksi. Ja tätä monsteria ei pilotella ollenkaan, että siis se näytetään heti kokonaan tää hölmö monsteripuku. Ja siis ilmeisesti se aikoo löytää niin kun itselleen, niin kun, tiedätkö, naisen, josta se haluaa kans muuttaa tämmösen kalaihmisen ja sitten luoda superkalaihmisten rodun tai jotain, mutta niin kun, siis kyllä mun täytyy sanoa, että niin kun, on todella, todella onneton filmi kyllä, että niin kun, siis ihan vakavasti ajatellen, niin voi saatana. Ja siis niin kun, tästä leffasta olisi voinut varmaan niin kun, lyhentää puolet ihan vaan niin kun, pelkästään trimmaamalla, siis niin kun, mä en tarkoita, että mitään olisi jätetty pois, mutta niin kun sä olisit lyhentänyt esimerkiksi kävelyä paikasta toiseen, niin varmaan puolet siitä 99 minuutin kestosta olisi voinut niin kun, säästää sillä, että ihan tolkuton määrä tyhjäkäyntiä niin paljon, että se oikeastaan niin kun, alkaa tuntua jo hauskalta, että ei jumalauta, oliko nämä oikeasti tosissaan, kyllä ne oli, aivan mahtavaa kalkkuna actionia kyllä siinä sitten. Ja sitten hei, jälleen kerran yksi kasarisuosikki, vähän tämän tyyliin, mihin mä sen kerkesin jo pistää. Tässä on mun mielestä vähän samankaltaiset leffat, siis Dead Heat ja Night of the Creeps. No, Night of the Creepsin kaikki tuntee kyllä. Tässä on muuten, siinä löytyy Lötkyjen yö, suomalainen kasetti ja Leikkaamaton suomalainen kasetti. Ja tässä on englantilainen... Ei englantilainen, kuin USA-lainen Blu-ray-levy. Ensimmäinen julkaisu, mikä tästä tuli. Sitä on tainnut nyt tulla UK-versio ja mitä kaikkea. Mutta Sonyn julkaisema oikein hyvä julkaisu, oikein maukas julkaisu, että niin kannattaa hommata tää käsiin. Oli aluekooditon levy tämä. Ja siinä niin leffa tietysti. Leffa ansaitsee kyllä kaikki kehut kyllä niin kuin vaan mitä vaan keksitään, koska siis kyseessähän on erittäin, erittäin viihdyttävä tämän kasari. Kauhukomedia, että ulkoavaruuden yrri, sotteet iilimaat menee ruumiiden päähän ja herättää ne henkiin. Sitten siitä saadaan sellaista vähän kunnon zombie-actionia, kyllä. Ja pituus on tosi hyvä, 80 minuuttia suurin piirtein. Ja täytyy kyllä sanoa, yksi hienoimmista teatterinäytöksistä, missä olen ollut, oli Cinemadromessa, kun tämä pyörähti Lötköjen yö. Oliko se peräti filmiprintti, mutta oli kyllä niin kuin hieno näytös ja se on kyllä iloinen siitä, että sain nähdä tämän mahtavan teoksen, kyllä. Ja hei, sitten tämmönen vähän ehkä vähemmän tunnettu elokuva, Thou Shalt Not Kill, Except. Elikkä Josh Beckerin tämmönen
varsin amatöörimäinen, todella pienen budjetin tämmöinen toiminta-elokuva Vietnam-veteraaneista, jotka sattumalta jo tässäkin on, oli vähän niin kuin Vietnam-veteraaneja, oli Rolling Thunder, mutta tämä on kyllä huomattavasti pienimuotoisempi elokuva, tämä Thou Shalt Not Kill. Niin ne tulee sitten takaisin tuota Vietnamista ja sitten joukko hippejä on siellä sitten, mikä aiheuttaa ongelmia lähiseudulla ja sittenhän lopulta on väistämättä välien selvittely edessä ja sitten seuraakin hauskaa splatteria viimeisen 20 minuutin ajan. Ja tässähän on, näkyy tuolla ihan ylhäällä, pistää se tuohon kannessa ylhäällä, on Sam Raimi, Spider-Man Evil Dead-ohjaaja. Sam Raimi näyttelee tässä elokuvassa tätä hippiä, tämmöistä Manson-tyylistä hippikommunin johtajaa, joka on sitten tämmöinen erittäin psykopaattinen henkilö, mikä lyö ihmisiä viidakkoveitsellä päähän ja sitä rataa. Ja hän saa sitten hienon loppuhuipennus kuolemaan sitten, että se, en viitti spoilata, että kannattaa katsoa tää leffa. Kenties vähän niin kuin keskivaiheella on tyhjäkäyntiä, kyllä, voisi olla nopeampikin toiminnassaan tämä filmi. Ja samoin, itse asiassa samaa piti sanoa tästä Rolling Thunderista, nyt kun mä katsoin sen uudestaan, niin siis alku on tosi hyvä ja loppu on tosi hyvä, mutta ehkä siihen niin kuin toiseen näytökseen olisin kaivannut vähän niin kuin sellaista säpinää ehkä enemmän. Se olisi ollut voin mielenkiintoisempi. Samoin kuin Thou Shalt Not Kill acceptissä, kyllä. Mutta joo, mennäänpä sitten eteenpäin. Fred Deckeristä puheen ollen, ootteko nähnyt Monster Squadia? Eli siis Fred Decker on Night of the Creepsin ohjaaja ja Monster Squad on hänen monsterielokuvansa. Ja kyseessähän on Sonyn jälleen, oliks tää Sonyn, ei kun Lionsgatein julkaisema Blu-ray-levy, pelkkä Blu-ray tässä ja 20th Anniversary Edition ja täällä on läjä kaikkea ekstroja on kyllä tässä ja en osaa sanoa, hei tää oli muuten Shane Blackin käsikirjoittama. Shane Black ja Fred Decker on käsikirjoittanut. Ja voi vittu, mä kattelin sen Shane Blackin uuden The Predatorin. Voi vittu, se oli perseestä. Voi vittu, se oli paska. Vittu, pitäisikö mun oikein tehdä videoarvostelu? Niin kuin siis oikein. Siis vittu, se oli perseestä. Herra jestas. Herra jumala. Kuka vittu saatana osaa edes tehdä noin vittu huonon filmin? Niin kuin siis. Vittu, on se nyt, vittu. Joo, tarvii varmaan leikata tää pojan. Vittu, enkä leikkaa, vittu se oli paskaa, saatu. Ei mulla ei mitään, siis mä en kykene luomaan niin kuin paremmin, tiedätkö, niin kuin jäsennettyjä lauseista, kun mä aattelen sitä paskaa, niin sitten multa tulee suustakin ulos vaan pelkkää vittu sekavaa paskaa, saatana. Niin, mutta hei, Monster Squad, niin, eli siis kyseessä on tosiaan Fred Deckerin ohjelma elokuva, ja tässä on muumio, ihmissusi ja Dracula, ja oliko se sitten Frankensteinin hirviö, vai oliko tässä kolme monsteria? Count Dracula, Gilman, niin se yksi oli toi, siinä on toi Gilman, eli siis toi Mustan Laguunin hirviö on siinä, että ihme kyllä. Niin kuin mä en tiedä, miten ne on saanut, niin kuin nämähän on kaikki universaalin monstereita, että miten ne on saanut tehtyä sen, mutta en mä tiedä. Harmi kyllä, siis mä olisin halunnut katsoa tän ennen tätä videoa, mutta mä en nyt vaan kerennyt, koska niin kuin, mun mielestä, siis mä olen sen vaan kerran nähnyt, kun mä tilasin sen, niin ja by the way, täällä muuten oli, ui, VHS tästäkin, eli tässä on kaksi Fred Decker-herkkua suomalaisella Showtime VHS:llä. Ei voisi paljon paremmin olla. Niin muistaakseni mä en hirveesti nyt ihastunut tähän leffaan. Siis mä oon sen kerran nähnyt elämässä edelleen. Ja mun täytyy katsoa se uudestaan kyllä, että kertokaa mulle kommenteissa, ootte te nähnyt tätä ja ootte te edes kuullut tosta leffasta ja mitä te tykkäsitte? Pistäkää mulle kommenttia. I like that shit. Sitten mennään sitten vaikka tähän science fictioni filmiin, eli uhui, yes, Damnation Alley, se on siinä, ja tämä on semmonen 70-luvun tulevaisuusfilmi,
Mulla on muuten VHS tässä Hornanku ja erittäin harvinainen CBS Foxin kasetti. Tää on hieno kasetti, pidän siitä kovasti. Mutta hyvä leffa oli tämä ja tässä on Shout Factorin aluekoodi Aan Blu-ray-levy on sitten tässä. Tässähän on kyseessä siitä, että on niin kuin ydintuhon jälkeen ydinsota on käyty ja maailma on kyllä muuttunut todella uhkaavaksi paikkaan. Se tulee semmoisia säteilymyrskyjä ja sitten siellä tulee semmoisia jättiläisytököitä ja jättiläismuurahaisia, mitä kaikkea siinä oli. Ja sitten näillä on tämmöinen superauto. Superauto, millä ne matkustelee ympäri Amerikkaa sitten tällä. Ja tämä on tosiaan tehty ajalla 77, että niin kuin tämä on tehty ennen Mad Maxia. Joten tässä ei ole Mad Maxin vaikutteita yhtään sotkemassa tätä taiden nautintoja. Tässä on Jean-Michel Vincent, mikä muuten hiljattain sitten kuoli. Kuolin Jean-Michel Vincent kuoli tuossa, niin näyttelee tässä niin kuin nuorta jätkää sitten. Tässä on muuten Jackie Earle Haley näyttelee pikku kakaraa sitten. Eli siis Jackie Earle Haley tunnetaan Watchmenistä siinä Rorschachina ja sitten uutena Freddy Krugerille, mutta sitähän me ei haluta kyllä muistella kyllä. Mutta hyvä leffa, jos saatte käsiin, niin kattokaa ihmeessä. Tää taitaa olla tää Shout Factorin A-julkaisu, niin se taitaa olla ainoa Blu-ray, mitä sitä on julkaistu kyllä, mitä mä tietäisin. Voi olla, että on joku saksalainen, mutta niin kuin, hei, siis en mä välttämättä aina tiedä ihan kaikkia julkaisuja. Sitten joo. Sitten on klassikkokamaa, kyllä, kaikki tietävät tämän elokuvan, Without Warning. Ja taas Shout Factorin julkaisu, hienot kannet on tässä ja hieno, mä tykkään tuosta humanoidin kuvasta täällä takakannessa. Hyvät ekstrat, kommentaaria on, haastattelua on, teatrical traileria, special makeup effects dokumenttia on. DVD ja Blu-ray löytyy täältä ja ilmeisesti käännettävä kansi, vaihtoehtoinen kansi taitaa olla, että juu, täällä on tää It Came Without Warning kansi. Hieno pätkä. Eli kyseessähän on se, että täällä metsikössä riehuu semmonen humanoidi, joka heittelee semmosilla pizzaa muistuttavilla pienillä alieneillä, heittelee ihmisiä, kaikkia lenkkeilijöitä ja kaikkea, heittelee niillä pizzoilla ja sitten Martin Landa on esittämä kylähullu. Lähtee metsästämään sitä ja tässä on tietysti tämä klassinen suomalainen United-filmin kasetti siitä kaikkihan. Kaikillahan on tämä hyllyssä, eikö vaan? Joo, hyvä kasetti tämäkin kyllä. Mutta tietysti niin kun meikäläinen on semmoinen henkilö, joka kun mä kattelen leffoja, vaikka mulla olisi mikä versio siitä VHS:llä, niin jos multa löytyy widescreen Blu-ray-levy, niin totta kai mä katson se widescreenillä ja teräväpiirtona, koska niin kun mulla ei sinänsä, niin kun vaikka mä oon tämmönen VHS-nostalgikko, niin sinänsä mulla ei ole haikailua siihen niin kun huonompaan kuvalaatuun, koska niin kun, kyllähän se nyt on nähtävä, että niin kun justiin tossa, että toikin julkaisu, niin kuinka piru hienolta näyttää niin kuin tommonen vanha klassikkoleffa, niin se on sellainen oikein, niin kuin sinähän oikein herkistyy sitten. Ja hei, vanhaista klassikoista puheen ollen, The Final Terror, eli suomeksi Taistelu elämästä, juu, slasher-elokuva klassikko, tai no en nyt tiedä klassikko, mutta kuitenkin slasher-elokuva, ja tän on ohjannut Andrew Davis, eli mies, joka tunnetaan paremmin Steven Seagal-ohjaajana. Hän on ohjannut muun muassa ton Code of Silence, oliko se, ja sitten ton Under Siege, joo, jos sen väärin muista, Andrew Siege, joo, mutta niin kuin Taistelu elämästä elokuvassa siis niin kuin joukko nuoria on metsässä ja tappaja jahtaa heitä. Muutama verinen tappo tässä taisi olla ja muutenkin ihan katsottava filmi. Minkäs? Tämä on Scream Factory, eli nämä on Scream Factory ja Shout Factory on ilmeisesti samaa lafkaa varmastikin. Mutta hyvä julkaisu toikin tosiaan ja leikkaamaton. Ja by the way, muuten tääkin on yllättävää kyllä leikkaamaton tää VTC-videon Taistelu elämästä. Ja kävihän niin hassusti sitten, kun tämä vietiin elokuva tarkastamalle, tää videokasetti tarkastettavaksi, niin tarkastama tietysti kielsi sen kokonaan totta kai. Ja hinta on ollut aikanaan, kun on ostanut täältä Tampereelta 60 markkaa, että ei ollenkaan huono kauppa kyllä ollut toi, koska tääkin on kohtalaisen harvinainen kasetti.
Joo, se on semmonen. Semmonen videovilmi, se. Joo, mitäs sitten meillä on tässä? Kyllä, Abel Ferrara mun mielestä... Mun mielestä Abel Ferraran paras leffa on Bad Lieutenant, mutta niin kuin Miss 45 on kyllä mun mielestä hyvänä kakkosena. Mun mielestä Driller Killer tulee sitten vielä vähän niiden jälkeen. Mutta joo, Miss 45 eli Angel of Vengeance. Tässä on kyseessä Draft House-filmin todella hieno julkaisu kyllä tästä erittäin nihilistisistä raiskauskostoelokuvasta kyllä. Että tota, tää on niin kuin leffa, mikä keskittyy just siihen niin kuin oleelliseen, eli siis... Tämä Zoe Lundin esittämä toi mykkä nainen joutuu saman päivän aikana kahdesti peräti raiskatus, kyllä, todella julmaa. Ja sitten se on niin kuin muutenkin se on sellainen alistettu ja kiusattu henkilö ja se on niin kuin vaipuu enemmän syvälle tähän tämmöiseen traumatisoituun tilaansa, kunnes se sitten ottaa pistoolin ja lähtee harventavaan New Yorkin miespopulaatioon. Siinähän on hienoja, hienoja nelivitosella, kun ammutaan paljon ihmisiä, niin hyviä hienoja tappokohtauksia kyllä. Ja loppukohtaus, missä se nunna asussa menee sitten tänne bileisiin pistoli paukkuen, niin on aivan mahtava. Ja siinä se on hidastettu koko kohtaus. Se on niinku semmoinen kyllä, niinku, pelkästään sen takia kyllä toi leffa kannattaa katsoa. Mutta jos ajatustasolla toi hirvittää, mitä mä just selitin, tuosta kuvasin tota elokuvaa, niin voin vakuuttaa, että niin kun, se toteutus on myös sen mukainen, että niin kun, jos vähänkin epäilyttää, niin ei välttämättä kannata katsoa kyllä. Ei kannata katsoa, ei missään nimessä. Sitten mennään sitten vähän kevyempään elokuvaan, eli tuota noin niin... Metal Storm in 3D! Oi, kun on hieno pirusoiko, hieno DVD, Blu-ray julkaisu. Ja täällä on sisällä, siis onhan täällä, täällä on siis 3D Blu-ray. Joo, 3D Blu-ray ja sitten tavallinen Blu-ray on sisällä. Ja tuota noin, niin täytyy sanoa, että mulla ei ole aluekoodi vapaata 3D Blu-ray-soitinta, joten mä en 3D-versio kattonut. Mulla on kyllä siis toi ylhäällä tuo parvella on 3D-televisio. Nykyään ei taideta edes myydä niin kuin televisiota, missä on 3D-ominaiset. Kyllähän se oli vähän semmoinen, se oli muutaman vuoden oli semmoinen. Laitevalmistajat toivoivat, että tästä tulee hitti, mutta eipä kyllä tullut. En mä muista ketään hehkuttaneen niitä. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että näissä vanhemmissa leffoissa on hienoja 3D-tehosteita. Siis nämä on suunniteltu sillain nämä leffat, toisin kuin nykyaikaiset 3D-leffat. Nämä on oikeasti tehty sillä gimmick-mielellä. Tiedätkö, että okei, me tehdään 3D-leffaa, niin tässä on parasta vittu lentää kaikkea niin kuin ruutuun. Koska niin kuin, eikä vaan sen takia niin kuin nykyään tehdään, niin kuin, että siinä kuvassa on eri tasoja. Niin kuin, mitä se on väliä niillä tasoilla? Niin kuin, siis, jos siinä menetään kuvan kirkkautta ja tällainen, niin en mä jaksa katsoa mitään monitasoista kuvaa, vaan mä haluan nähdä, että kaikkea paskaa lentää ruutuja. Kyllä, Metal Storm in 3D:ssä kaikkea paskaa todellakin lentää ruutuun. Tää VTC-kasetti, mikä on hieno kasetti, sekin tässä on muuten paljon parempi kansikuva kuin tuossa Blu-rayssä. Niin tässä nyt ei tietenkään 3D-efektiä ole, mutta niin kun, hauska fantasiaseikkailu se on siitä huolimatta kyllä. Kyllä, että ja mun mielestä pituuskaan ei nyt ihan kauheasti päätä huimannut. Se taisi olla 84 minuuttia, joo. Ja tässä Blu-rayllä muuten on hyviä ekstroja kans. New High Definition Transfer, both 2D and 3D, ja sitten on High Noon at the End of the Universe Featurette, missä on näitä tekijöitä. Tässä on Tim Thomersonia ja Charles Bandia puhumassa tässä dokumentissa. Mielenkiintoista matskua. Mutta joo, valitettavasti toi oli kyllä niin kuin alue koodattu, eli Scream Factory. Ja yleensä siis kaikki Shout Factory ja Scream Factory-levyt on valitettavasti alue koodattu. Ja ne on vielä niin persereikiä, että ne ei voi niin kuin lähettää tiedätkö, niin kuin niiden nettikaupasta niin kuin Eurooppaan. Ne lähettää ainoastaan vain niin USAhan. Niin kuin. Ne ei niin kuin vaan niin kuin lähetä. Vaikka siis monta kertaa on ollut sillä tavalla, että oi, mä haluaisin tilata tämän, mutta niin kuin, joo, sorry. Deliver to your location. Ja sitten niin kun, voi olla semmoisia eksklusiivisiakin julkaisuja, että, niin kun, että niitä ei edes ole esimerkiksi Amazonilla myynnissä. Sitten tuttaa saatanasti. Okei, hei!
Ootte se tän nähnyt? Never too young to die. Ui ui, tästä ei kauhean kauan kun mä kattelin. Tää oli hieno filmi. Tota, Short Factorin tuotantoa tämäkin. Tuota, tässä näyttelee Gene Simmons, näyttelee tämmöstä transvestiitti-terroristia, joka on päättänyt räjäyttää Hoover Damin tai jotain semmoista. Tää on vähän niinku semmonen James Bond-parodia. Hauska leffa. Oliko se George Lazenby näyttelee tätä päähenkilön äijää, joka on sitten tämmönen salaisen palvelun paras agentti ja se kuolee. Ja sitten se poika joutuu niin kun, tekee sen homman puolesta ja se on todellakin Gene Simmons on siinä se pahis ja sillä on pahat mielessä ja se on vähän tämmönen niin kun, väkivalta toimintarytistely kohtalaisen niin kun, sellainen niin kun, kieliposkessa tehty sekin, että niin kun, hauskaa meininkiä kyllä. Ja mun tietääkseni tätä ei ole taidettu Suomessa julkaista niin kun, ikinä kyllä, Never Too Young to Die, en tiedä minkä takia kyllä, se on vaan jäänyt. Eihän nyt Suomessa niin kuin läheskään kaikkea mielenkiintoista olla julkaisuja. Aina ei välttämättä kyseessä ole ollut sensuuri, vaan niin kuin, varmaan niin kuin vaan katsonut, että levittäjä katsoi, että joo, ei tämä nyt varmaan Suomessa mene, niin kuin meillä on niin pienet markkinat, ei tämä varmaan mene. Mutta sitten leffa, joka on Suomessa todellakin julkaistu, Halloween 3, Naamioiden yö, anteeksi, Pahuuden yö. Tässä on ensinnäkin VHS Torn Emiltä, joka on pirusti leikattu. Mutta sitten meillä on tota Scream Factorin oikein hieno julkaisu tästä näillä tämmöisillä niinku retro uusilla kansilla. Mä tykkään tästä tyylistä. Tää on niinku, siis niinku nykyään tehty kansi, mutta tota noin, niin tehty niinku sen ajan tyylillä. Niinku. Jokut voi tietysti olla eri mieltä, että niin kuin ei pitäisi tollain niin kuin muuttaa sitä, mikä on ollut hyvää, mutta niin kuin onneksi näistä vimpan päälle tehdyissä julkaisuissa on tämmöinen reversible sleeve kyllä. Mä voisin itse asiassa kääntää tämän reverse sleevin tuohon päälle, koska tuossa on kuitenkin toi pahvikeissi. Ai niin, tää taisi olla eka leffa, missä oli pahvikeissi. Pahvisliivi oli siinä päällä, niin tota... Mutta siis joo, kyseessähän on Halloween jatko-osa, missä siis ei ole Michael Myersia. Ainoa semmoinen jatko-osa, missä on Michael Myersia. Joku saattaa pitää sitä huonona asiana, mutta mä pidän sitä pelkästään hyvänä asiana. Koska mun mielestä niin kuin Halloween-sarja on erittäin heikko. Siinä on joitain hyviä osia, mutta ensimmäinen on tietysti klassikko. Toinen on ihan hyvä. Kolmonen on musta tosi hyvä. Ja sitten niin kuin nelonen, vitonen. Okei, nelonen oli vielä aika hyvä. Mutta 5, 6, ihan paskoja. Olisiko se 7 sitten, niin kuin, ei vittu se kutonainen, mutta ihan saatanan perseestä. Joo, nyt tulikin oikein mieleen, se oli todella huono. Mutta sitten H2O oli ihan hyvä, ja sitten ne muut onkin ihan paskoja. Ja nyt joku tietysti kysyy siellä chatissa, että onko mä nähnyt sen uuden Halloweenin. En ole nähnyt. Täytyisi joskus katsoa, kun se tulee suoratoistoon, niin sit mä voin sen katsoa. Mutta siis en mennyt elokuviin kattoon, enkä... En koe sitä tarpeelliseksi. Mutta Halloween 3, Season of the Witch, olkaa mitä mieltä hyvänsä, minä ainakin tykkään, mutta niin kuin, se on hieno. Ja hieno julkaisu, tosi hyvä kansi, mä tykkään tosta kannesta. Ja tässä on hei muuten toinen Shout Factorin Burning, jossa on tämmönen, niin kuin, tämmönen retro maalattu kansi. Hienosti tehty tääkin kansi kyllä. Ja kyllä multa löytyy Future-filmin Blu-ray myös tästä, mutta mä oon pitänyt tää hyllyssä ihan noiden kansien takia. Ja täältä löytyy kans. Tää muuten tuossa Future-filmin Blu-rayissa on tää kansi. Ja mun mielestä tää on kyllä todella hieno tää tota, alkuperäinen tää julistetaide tässä Burningissa. Meikä tykkää. Ui, kun on hieno. Ja Burning, se on hyvä leffa. Täältä löytyy Burningia. Todella pahasti leikattuna suomalaisena kasettina United-filmiltä, kyllä. Koston liekit, mutta tässäkin on kyllä hieno, on siinä mielessä hieno kasetti, että tässä on tosiaan tämä alkuperäinen julistetaide, mistä mä kyllä tykkään. Tässä näkyy vielä hienosti on mulla tässä 40 markkaa on tämä vuokraaminen maksanut aikanaan sitten, joo. Mutta siinä ei ole kyllä paljon Tom Savinin efektejä päästy näkemään, koska ne on jäänyt United-filmin levittäjän lattialle sitten tossa versiossa. Mutta tämä on ehtaa Unrated-kamaa kyllä, tämä Blu-ray. Kuten mun tietääkseni varmaan kaikki digitaaliset julkaisut taitaa olla Unrated-masterista. Nimittäin Burning oli todella vaikea leffa ennen DVD, tai sanotaan ennen Vipcon Strong Uncut-julkaisua. Se oli todella vaikea leffa löytää leikkaamattomana. Nimittäin se oli
Jopa siis kreikkalainen videoversio oli leikattu. Se oli R-rated versio. Ja oikeastaan niin kun, hollantilainen oli R-rated versio. Ja oikeastaan siis ainoa, mistä löytyi leikkaamattomana, oli joko tanska tai vanha ruotsalainen versio. Ja sitten ehkä taisi olla muuten Torn-emi UKX. Mutta siis nämä oli todella, todella niin kun, harvinaisia kasetteja. Mä muistan semmonen paikka Laser Agent, mistä me silloin joskus pojan koltia siinä tavattiin tilata vähän VHS-jä, niin siellä pyyntö 800 markkaa oli tästä Burningin ruottalaisesta kasetista, mutta no, nyt kun sitä ajattelen, niin eihän se olisi kuin joku varmaan nykyrahaan suhteutettuna varmaan joku vaan joku, no, 200 €, niin kai sen voisi ostaa siihen, koska niin kuin löytyy Blu-ray löytyy tosta, niin miksipä ei sitä nyt menisi ostamaan sitten leikkaamattona VHS. Jees, semmoista oli Burningin kanssa. Ja sitten, oi, ainakin Rauli tykkää tästä leffasta niin vitusti. Me katsottiinkin tää Raulin kanssa yksi päivä. Exterminators of the Year 3000, elikkä Kuoleman soturi. Tää on klassikko kama. 80 markkaa maksanut aikoinaan. Erittäin harvinainen Hemvideofilm Nordic Video julkaisu kyllä. Hienoinen molokansine. Mutta tässä on kyseessä aluekoodattu A-alueen Shout Factory Screen Factory julkaisu. Hieno kansi tässäkin. Ja no itse asiassa kummassakin on samat kannet. Oliko tässä mitään kääntöpuolella mitään toisenlaista kantta? Katsotaan piruuttaa, löytyykö täältä. Ei oo, se on, täällä on joku tämmönen vanha leffajuliste kyllä, mutta ei sinänsä ei ole tota noin niin toisenlaista videokantaa, eikä siinä mitään vikaa. Siis tää on hieno, tosi hieno kansi. Eihän mitään. Ja hyvä julkaisu, tässä ei tainnut paljon olla mitään ekstroja. Okei, tässä on joku audiokommentaari on joltain näyttelijältä, mutta en ole kuunnellut. Mä oon yleensä tosi huono kuunteleen kommentaaria, kyllä. Mutta mitäs mun piti sanoa? Ja nyt täytyy sanoa, pitää sanoa, että sori nyt Rauli miestä toi niin kuin hienoimpia nostalgiapaukkuja, mitä se tietää, mutta niin kuin mun mielestä kyllä vähän ehkä tylsänpuoleinen kyllä niin kuin post-holokaus-leffa kyllä. Et mun mielestä New Yorkin tuhon jälkeen vuonna 2019 on paljon, paljon parempi kyllä. Jees. Hei, tää video oikeastaan voidaankin nimetä Shout Factory, Scream Factory, Best of -julkaisu, koska tässä meillä on Pumpkinhead. Joo, eli Stan Winstonin efektigurun itse ohjaama elokuva, missä on Lance Henriksen ja sitten tämmönen joku vanha demoni. Ja taas tosi hieno kansi, paljon hienompi kuin VHS:ssä. Mulla on se Showtime VHS tuolla jossain, mä en nyt sitä jaksanut tähän kaivaa, koska se on niin kuin todella yleinen kasetti. Mä en jaksanut sitä ottaa tähän. Se varmaan, oiskohan täällä muuten original sleeve. Katsotaas täältä. Jaa, ei suomalaisesta kyllä tommoista kantaa ole kyllä etukannassa. Joo. Mutta anyways, taas hieno julkaisu. Tässä on paljon, paljon ekstroja lukee tossa. Siinä on joku hirveä määrä kaiken näköistä kommentaaria, dokumenttia ja tämmöistä. Ja no ei nyt välttämättä parhaita monsterivilmejä, mutta niin kuin mun mielestä ihan hyvä, ihan hyvä. Ja ansaitsee kyllä mun mielestä helpostikin paikkaansa kyllä niin kuin kenen tahansa fantasia kauhuelokuvan ystävän hyllyssä kyllä. Joo. Semmonen Pumpkinhead. Yes. No. Sitten hei. Joo. Joshua Tree. Kyllä, kyllä. Siinähän se on. Ui. Dolph Lundgren. Ja Shout Factorin julkaisuna. Tässä on DVD ja Blu-ray on samoissa kansissa kyllä. Ja näemme tässä elokuvassa Dolph Lundgren ampumalla kahdella aseella. Tämähän on hieno. Hieno video kyllä. Tässä on niin kuin, oikeastaan aika keskinkertainen toimintajännäri. Mutta se mikä tekee tästä hienon on yksi kohtaus. Se on aika loppupuolella semmoinen varastoon sijoittuva ammuskelukohtaus, missä ammutaan paljon kahdella käsiaseella. Ja hypitään ihan niin kuin John Woo-leffa. Ja siis ei ihmekään, koska tämän on ohjannut Vic Armstrong, joka on tunnetaan paremmin noina niin kuin stunttikoordinaattorina. Ja se on niin kuin todellakin saanut pienestä budjetista tosi paljon irti. Ja siinä on isoja bensaräjähdyksiä, on siinä kaahataan urheiluautolla siinä samassa kohtauksessa.
Ja siinä niinku ammutaan varmasti niinku 50 ihmistä siinä, että se on niinku, se tekee tästä leffasta mun mielestä niinku katsomisen arvoisen kyllä ehdottomasti. Tietysti niinku, no tietysti Dolph Lundgrenin lisäksi. Joo. Mutta niinku harmi toikin olisi ollut semmoinen leffa, mikä mä olisin halunnut kunnolla katsoa etukäteen tätä videoa varten, mutta sekin nyt jäi. Täytyy se katsoa tässä lähiaikoina kyllä, siis tosi kauan kun mä oon nähnyt. Ja muuten hei, by the way, Men of Action-sarjassa on julkaistu suomalainen VHS Joshua Treestä, mutta se on leikattu ihan pikkusen. Siitä kohtaa, kun sheriffiä ammutaan päähän hidastettuna, niin siitä puuttuu lähikuva, kun sitä osuu luotipää. Ja sitä ei oikeasti näe kauhean helposti, mutta niin kun, ja siis niin kun ihme kyllä, siis se on, muuten on tosi paljon väkivaltaa ja verisiä ampumisia tässä kyseisessä varastokohtauksessa. Miksi ne on just sitä kohtausta sitten niin kun vaivautunut leikkaamaan, koska niin kun, no, mutta niin kun, ei sensuurilla yleensäkään ei ollut tota noin, mitään noista loogista, tiedätkö, niin kun agendaa näissä, joten niin kun, who knows. Ja lisätään vielä Dolph Lundgrenita tähän perään vielä musta enkeli, Dark Angel, uhuijuijui, Dolph Lundgren ja niin saakeli. Tää on hienoa, tää on niin piru hienoa kyllä. Elikkä I Come in Peace on tää tota noin niin, amerikkalaiset, tai ihme kyllä ne on käyttänyt alkuperäistä nimeä Dark Angel. I Come in Peace on täällä reverse sleevenä on sitten tässä kyllä. Vai onkohan mä itse kääntänyt tuon? Voi olla ehkä, koska niin kuin mä tunnen tän aina Dark Angel. Tää on erittäin hauska leffa kyllä. Vähän ton niinku ton mikäs mä en oo aluksi esittelen ton Dead Heatin tapaa. Vähän samantyylinen kyttä actioni, science fiction elementtejä sisältävä. Tässä on tää avaruuden huumedealeri, mikä tappaa ihmisiä. Ja jotta ne saa ihmisten aivoista endorfiineja, jota se menee sitten kaupitteleen omalla kotiplaneetallaan ilmeisesti huumeeksi. Että siinä sikäli aika niinku luova juoni. Mutta niinku juonesta 5, koska tässä on paljon toiminta, kauhukohtauksia kyllä. Ja pituus, siis niinku todella viihdyttävä elokuva kyllä. Että niinku, ja tääkin on pyörähtänyt Cinemadromessa ja tykkäsin tästä näytöksestä. Kyllä todella kovaa kyllä. Ui, tää on herkku matskua kyllä. No niin, vedetään nää nyt sitten loppuun vähän nopeammalla tahdella. Mulla alkaa taas ääni vähän väsyä. Dog Soldiers, ui. Hyvä vittu, helvetin hyvä moderni perkele Neil Marshallin ohjaama ihmissosielokuva. Ja tässähän oli paljon jotain ongelmia tässä tämän leffan masteroinnista, että ilmeisesti tämä on kuvattu 16-milliselle filmikelalle, ja ne kelat oli jokin hukkunut sitten, tai jotain, mä en muista, joku sekaannus siinä oli. Ja Tobe Hooperin Life Force. Mutta hei, jatketaan vielä tässä, niin kuin, ettei jäänyt juttu kesken. Siis joku sekaannus siinä oli, että oli vähän kyseenalaista, saiko ne masteroitua, tai tuleeko ne saamaan näitä, löytää näitä keloja, eikä ikinä. Mutta niin kuin, ilmeisesti ne löysi ja saatiin sitten hieno Blu-ray-julkaisu tästä pihalle. Mä en muuten ikinä tykännyt tästä alkuperäistä kansi. Se on vitun tyhmän näköinen. Tässä on, tää on niin, kuin, niin vitusti paljon parempi tää kansi kyllä, kun tota noin, niin toi alkuperäinen kanssa. Mutta ne, jotka ei ole leffaa nähnyt, tää löytyy kyllä mun mielestä aika helposti Future-filmin DVD-nä, että niin kuin kannattaa katsoa, siis niin kuin tosi originelli ihmissuusifilmi, tai no ei nyt kauhean originelli, mutta tässä on niin kuin hyvin siirretty ihmissuudet niin kuin moderniin aikoihin. Ja täytyy kyllä sanoa, että niin kuin tässä leffassa niin se on vähän niin kuin semmoinen aliens-henki, että siinä on nämä eliittisotilaat vastaan sitten nämä aliensit, eli ihmissuudet, niin siinä on vähän samanlaista meininkiä, että siis pelkästään sen takia se kannattaa katsoa. Ja mutta hei, Tobe Hooperin Life Force löytyy muuten VHS kanssa, mutta ei ole nyt tässä hollilla, joten en esittele siitä yleinen kasetti. Mutta niin kun puhutaan tästä levystä, niin oikein hieno pakkaus kyllä tästä Cannon Group-ihmetyksestä, eli Tobe Hooperin tota noin, niin, elokuva, science fiction elokuva, ja todella niin kun, todella mielipuolinen tuotanto, siis niin kuin tässä on niin kuin ihan helvetisti alastomuutta ja vampyyrejä niin isolla budjetilla tehty ja niin kuin kaaosta Lontoon keskustassa ja kaikkea, että niin kuin vain 80-luvulla ja vain Cannon Group olisi niin pysty tekemään tämmöistä leffaa kyllä, että Life Force, ja tätäkin saa kyllä niin kuin Englannista. Hetkinen, onko muuten Englannissa julkaistu Dog Soldiers? Se tuli vaan mieleen. Onko tämä Shout Factoryn Blu-ray niin kuin ainoa Blu-ray vielä tästä? Siis mulla ei oikeasti tietoa, enkä mä väitä niin, mutta niin kuin
tuli vaan mieleen, että onko sitten toista julkaisua. Kyllä sitä varmaan on, mutta en ole varma. Sitten Sleepaway Camp, klassikko, kesäleiri, slasheri kyllä, missä on kaikkien tietämä suuri loppuhuipennus, joka yllättää kyllä, niin kuin hauskuudellaan kyllä tämä kyllä. Oikein pätevä slasheri, ei nyt mitään uutta auringon alla eikä mikään niin kuin, tiedätkö, ikimuistottava leffa, mutta niin kuin, hieno, ja jälleen kerran hieno tämmöinen retrokansi kyllä tässä. Ja tota noin, niin, muistaakseni, no eikä, okei. Ei tässä, ei tää kansi niin huono ole, mikä on tää alkuperäinen kansi. Ei toikaan design kauhean huono ole kyllä. Että niinku, todellakin niinku taas A-alueen lukittu Scream Factory-levy ja kaksi levyä siellä sisällä sitten on DVD ja Blu-ray. Että tuota noin, niin hyvä hankinta sekin. Joo. Sitten. Sitten vielä, nyt päästään niin kuin kohta parhaaseen matskuun, mutta ui, tässä on pari hauskaa leffa. Terror Vision ja The Video Dead. Varsinkin mä haluaisin puhua tästä The Video Deadistä, koska niin kuin, monikaan ei varmaan tätä zombifilmiä nähnyt, The Video Dead, missä tota noin, niin äijä saa, sille tuodaan televisio väärään osoitteeseen. Sitten se on, okei, kai mä tämän voin ottaa. Se alkaa katselemaan telkkaria. Siellä telkkarista ei pyöri mitään muuta kuin semmoinen vanhanaikainen mustavalkoinen zombifilmi. Mutta se onkin semmoinen filmi, että nämä zombit tulee television ruudesta ulos. Ja ne alkaa tappaa ihmisiä siellä talossa ja lähiseuduilla kyllä. Että oikein hauska tommonen pienen budjetin tommonen splatteri hurjastelu kyllä. Että suosittelen kaikille, jotka tuntevat pitävänsä tästä genrestä, niin tämä on juuri teille sopiva elokuva kyllä. Oikein hyvä. Ja Terror Vision oli kans semmonen vähän samantyylinen, siellä on tää satelliittilautainen, ja sieltä tuleeko se monsteri niinku sen satelliittilautaisen avulla niinku maapallolle tai jotain semmonen, mutta okei, siitä on, tosta on muuten Westron videon suomalainen VHS, sitä mulla ei oo, vittu, sen mä niin haluaisin kyllä, jos jollain on, niin myykää mulle heti se. Mutta niin kuin, toi on todella hyvä julkaisu, tämä Scream Factoryn double feature on tässä. Ja, mutta näissä on tosiaan, niin kuin sanottu, niin aina ongelmana se, että ne on aluekoodi lukittu, ja mikä on tosi perseistä kyllä, niin ei pitäisi olla. Mutta nyt päästään supersäkkiin. Täällä on itse asiassa 4 filmiä vielä. Kaikki on näistä semmosia hauskoja leffoja, mistä mä oikeastaan voisin tehdä niin kuin jokaisesta leffasta niin kuin voisin tehdä niin kuin oman videonsa, koska niin kuin, nää on niin vitun hyviä. Otetaan ensimmäisenä kaikkien rakastama klassikko Samurai Cop. Eli Amir Shervanin, joka on ohjannut muun muassa Hollywood Cop-elokuvan, niin löytyy Samurai Cop. Eli tää on Hollywood Cupin jälkeen tehty film, mutta ei ole siis ei ole jatko-osa. Ja erittäin hyvä julkaisu Cinema Epochilta. Oliko tämä peräti, tämä taisi olla ilman aluekoodia kyllä. Tai sitten oli aluekoodi, tässä ainakaan lue tässä. Lukeeko se tässä D-levyssä? Ei lue levyssäkään. Mutta niin kuin vitun hyvä kalkkunaleffa, ihan mahtava kyllä. Siis niin kuin, tämä on semmoinen leffa, mikä jaksaa katsoa vaikka kuinka monta kertaa kyllä. Siis tämä on niin... It blows your mind, kuinka huono tää on, niinku, siis niinku ihan joka tasolla, että siis niinku, mä voisin tehdä niinku oman niinku, tiedätkö, tunnin video sitä, niinku, vaan luetella niitä hauskoja kohtauksia ja niinku kaikkea mokia, mitä tässä on, että niinku, tää on niinku ihan niinku must see kaikille, tiedätkö, niinku kalkkuna leffan ystäville kyllä niinku ehdottomasti. Ja hyvä paketti toi on toi Cinema Epochin julkaisu, siinä on toi Matt Hannonin haastattelu. Ja siinä oli se hauska puoli, että siis ihmiset luulivat, että se oli kuollut, mutta sitten se oli niinku, sen tytär oli sanonut, että hei, mä näin YouTubessa videon, missä puhuttiin susta, ja niinku ihmiset ajattelivat, että sä oot kuollut. Mä ajattelin, mitä vittua, mä teen oman videon sitten, ja sitten, että joo, okei, mä olen elossa. Sitten se tuli kauhean internet-hitti, ja sitten periaatteessa niinku toi varmaan niinku johti siihen, että Samurai Cop julkaistiin Blu-rayla tai jotain, mutta niinku, siinä on hyvä tekstarinen, niinku, noi on monesti vielä niinku tosi hauskoja tommutteiden leffoja, noin niinku backstage-tarinat, ne on niin kuin oma hauskuutensa nekin sitten.
Ja sitten, oi, vittu, perkele. Miami Connection, kyllä. Tää on niinku, siis meikäläinen on niinku siis ollut aina niinku siis huonojen elokuvien ystävä. Ja tuota noin, niin ihan niinku siis Atlantis Interceptorista lähtien silloin pentuna katseltiin näitä tämmösiä hyviä huonoja elokuvia. Mutta tää on semmonen, mikä on näistä viime vuosien näistä niinku uusista tuttavuuksista semmonen, mikä on jäänyt kyllä niinku todella hyvin syöpynyt mieleen. Eli Miami Connection on tää yhden miehen hengen tuotosta, on tää Richard Park, joka muuten näytteleekin. Se on tässä kannessa tää pääjehu tässä niinku heti nyrkit pystytä oleva äijä. Ja nää näyttelee high school kidsejä. Kukaan näistä ei ole sen ikään, että ne olisi niinku lähelläkään high schoolia enää. Ja sitten nämä joutuu sitten, tämä on siis, nämä äijät on high schoolissa ja ne käy, opettelee karateita ja, vai hetkinen, ei se ole karate, kun nehän laulaakin se, taekwondo, joo. Taekwondo, niillä on se laulu, koska niillä on siis bändi. Ja sitten tämä bändi joutuu kahnaukseen niin kuin paikallisen Tony Montanan kanssa, siis huumekauppiaiden kanssa. Miamissa ollaan tosiaan, niin huumekauppiaat sitten joutuu kahnaukseen tämän Dragon Force Bandin kanssa. Ja sitten myös nämä huumekauppiailla on connectionit paikalliseen ninja-liigaan, joten siinä on niin kuin myös ninjoja sitten. Ja sitten alkaa lätty lätisen. Ja tämä on just niin hyvä tai huono, miltä tämä kuulostaa, mitä mä just selitin. Aivan mahtava klassikko kyllä. Ehdottomasti, jos et ole nähnyt, niin tämä kannattaa katsella kyllä. Tämä on jotain something else kyllä. Mehän katsottiin tää hikiset leffanörtit ekassa miitissä kyllä porukalla. Ja kyllä porukka oli vähän sitä, what? Mitä just tuli nähtyä kyllä. Eikä syyttä. Eikä tollakaan syyttä. Se on kyllä niin kuin omaa luokkaansa kyllä ehdottomasti. Ja sitten on kyllä siinä niin kuin, okei. Jos tää on semmonen uusi suosikki. Niin kuin näistä niin kuin hyvistä huonoista leffasta tämä Miami Connection, niin sitten täytyy sanoa, että tämä seuraava leffa on kyllä niin kuin, semmoinen uusi suosikki, niin kuin siis semmoista oikein niin kuin, todellakin niin kuin, what the fuck, ja se on Dangerous Men, kyllä, Dangerous Men. Drafthouse-filmin julkaisemana, kyllä, aluekoodivapaa levy, toisin kuin muuten Miami Connection, niin on aluekoodattu ikävällä tavalla. Ja mä en ollut ihan varma tosta Samurai Copista, mutta se Miami Connection ainakin on aluekoodattu. Mutta Dangerous Men on aluekoodivapaa, ja siis tää on, kun sä alat kattoo, niin tää on silloin, what? Ja siis mä oon näyttänyt tän niinku 4 eri kertaa eri ihmisille, jotka on käynyt kylässä, että hei, katsotaanko leffaa, että tässä olisi pirun hyvä leffa, että haluaisitko nähdä, että niinku nyt katsotaan, niin kukaan ei ikinä ole valmistautunut ihan niin what the fuck hetkeen kyllä, kun Dangerous Men tarjoilee. Täällä on joku tämmönen Dangerous Man, tää on digital copy-kortti, ja sitten täällä on täällä on tämmönen booklet oikein, noin. Kuten näette, täällä on hyvää meininkiä on kyllä niin kuin, tässä leffa. Ja se, niin kuin, jos mä yritän selittää tätä juonta, niin ei siitä tule mitään, koska niin kuin, se on niin sekava. Se on niin, niin kuin, all over the place, että niin kuin, mikään mitä mä tässä selittän ei tulisi tekemään oikeutta sille. Että ihan oikeasti, tämä on semmoinen leffa, mikä täytyy nähdä itse, että sen uskoo. Että, niin kuin, tämä ei ole yhtään liioteltua tässä kannessa, kun lukee, että the holy grail of holy fucking shit. Sitä tää kieltämättä kyllä kiistatta on, niin kuin Dangerous Men, niin kuin se on kyllä niin vitun out there. Ja tossa on hyvät ekstrat, sen on, siis uskokaa tai älkää, Dangerous Menin on ohjannut tämmönen iranilainen äijä nimeltä John Rad. Ja se on tehnyt tätä leffaa niin kuin 3 vuosikymmentä, se oli kuvannut jotain, tiedätkö, poliisiautoja 70-luvulla, 80-luvulla kuvannut osan, 90-luvulla osan, ja sitten 2000-luvulla se julkaistiin tää leffa. Ja niin se on leikannut näitä niin kuin ihan suruttaen niin kuin yhteen, että välillä sä oot, että hetkinen, missä ajassa nyt ollaan? Niin nykyajassa. Mutta niin kuin se on niin kuin selvästi 70-luvulta näyttää niin kuin
tai siis 80-luvulta näyttää välissä, että niinku se on, se on jotenkin semmoista niinku ei voi käsittää, ei voi todellakaan käsittää. Okei, okay, joo. Siis niinku taas voisin tostakin tehdä ihan oman videonsa tosta leffasta, kyllä se on ihan saletti. Mutta sitten hei, otetaan vielä loppuun semmonen leffa, mistä on ollut jonkin verran puhetta tuo Facebookin palstalla. Mä oon huomannut, ihmiset haluais semmoitteen oman hyllynsä. Tää on valitettavasti out of print. Tästä mä ainakin tiedän, tää on aika harvinainen ja haluttu. Ja kyseessähän on leffa, minkä mä katselin pari päivää sitten ihan tätä videoa silmällä pitäen. Ja kyseessä on slasher-elokuva vuodelta 1981. Ja kyseessä on semmoinen leffa, mikä on julkaistu kyllä laajalti ympäri maailman mukaan lukien Suomessa DVD:llä, mutta ongelma on se, että se on julkaistu, tiedätkö, niin kuin R-rated-versiona. Eli tarkoittaa sitä, että se on Jenkkien elokuvatarkastaman hyväksymä versio, mitä on leikattu aivan vitusti. Ja kyseessähän on Ui Jui! Oi, My Bloody Valentine Special Edition. Kyllä, Lionsgateiltä. Blu-ray-versio. Tästä on DVD-versio. Mutta niinku siis unrated-versio. Eli kyseessä on versio, jossa on niinku kaikki nämä gore-kohtaukset tallella. Sen kyllä selvästi huomaa, kun tulee unrated-kohtaus, että kuvanlaatu kyllä vaihtuu ihan selvästi. Tässä on muuten tosi hyvä kuvanlaatu, mutta tästä unrated-kohtauksella huomaa, että se niinku muuttuu. Se on ihan eri masterista otettu ne pätkät sitten. Mutta niinku siitä viisi, koska niinku kyseessä on tavallista ehkä parempi slasher-elokuva. Ja mikä tästä tekee ehkä paremman, on tämä oikeastaan, paitsi tietysti veriset murhat. Niinku tässä niinku oikeasti on korea, tiedätkö? Niinku siinä kohtaus, näitä ei näy ollenkaan, tiedätkö, niinku R-rated-versiossa, mutta niinku siinä on muun muassa ehkäpä niinku paras kohtaus on, kun se lyö hakulla lyö sitä äijää leukaan, niin se hakun terä tulee silmästä ulos ja silmämuna jää roikkumaan siihen. Ei todellakaan näy ollenkaan niin kuin R-rated-versio. Ja siis mistä mä tiedän, mä en ole nähnyt R-rated-versio, mutta mä tiedän sitä, kun se kuvanlaatu muuttuu. Mä tiedän, mikä näkyy R-rated-versiossa ja mikä ei. Ja sitten siinä on paljon hyviä gore-highlightsia. Esimerkiksi muijan pää niin kuin ripustetaan läpi tästä hanasta. Tiedätkö, että se tulee suusta se vesisuihku läpi. Ei näy todellakaan yhtään. Ja paljon hakkuväkivaltaa, lyödään hakulla mahaa ja mitä niin yhtä lyödään. Yksi muija työnnetään sellainen hakkua pään, että se tulee tissistä läpi, tulee toi hakun terä. Kaikkea tämmöistä hauskaa pikku. Veikeitä gore, mutta niin kuin tietysti niin kuin Yhdysvaltain elokuvasensurit olivat sitten niin kuin todella, tai ei oikeastaan Yhdysvaltain, vaan MPAA, eli siis niin kuin elokuva tekijöiden yhdistys, niiden se elokuvatarkastavun lafka, niin ne olivat valppaina eikä päästänyt juuri mitään näistä verisistä kohtauksista läpi. Eli älä ikinä katso sitä R-rated-versioa, mutta siis jos saat käsistä tuon niin kuin unrated-version, niin mene sillä, mene katsomaan se. Ja tosiaan, niin tämä on tosi harvinainen Blu-ray, se on DVDkin on harvinainen, ja siis sitä on, se on tosiaan out of print, varmaan sen takia, että niin kuin Malta Lionsgate on ottanut tämän niin kuin vaan niin kuin sen takia, tiedätkö, niin kuin levitykseensä lisensoinut Paramountilta, koska sehän on Paramountin omistama leffa, tai Paramountin levittämä USAssa, niin ne on lisensoinut sen. Mutta vaan sen takia, koska tuli se, se Patrick Lussierin ohjaama ihan paska remake, My Bloody Valentine 3D, se oli Lionsgatein tuottoa. Ne on varmaan niin kuin promootiotarkoituksessa tuonut tämän, niin kuin tämän alkuperäisen version niin kuin markkinoille sitä. Niin kuin lisäksi on hetken muutamaksi vuodeksi sen, että ne saa myydä sitä. Ja siksi se on varmaan, niin kuin, sitä ei ole tehty niin paljon, ainakaan niin kuin uusinta painoksia. Siis niin kuin, tämä on vaan ihan mutua, että voi olla, että mä oon väärässäkin. Todennäköisesti ehkä onkin. Mutta niin kuin tämmöistä mä luulen, että näin on käynyt tässä. Joten, että jos sinulla, kuten minulla, löytyy se hyllystä, niin se on semmoinen, mikä kannattaa ehkä pitää. Ja mäkin olen tästä aikanaan, mä oon ostanut sen Tampereen elokuva-aitasta, ja tuossa lukee hintalappu 14 euroa. Oli joltain asiakkaalta myynnissä, että ostos, jota en kyllä katunut silloin, enkä kadut tälläkään hetkellä kyllä. Että loistava löytö. Erittäin. No ei nyt mikään, niin kuin, tiedätkö, en mä sano, että erittäin hyvä leffa, mutta niin kuin oikein viihdyttävä ja niin kuin, ajaa asiansa, sanotaan näin. Jees. Mä lautan.
mä oon nyt tässä kohta tunnin jo puhunut, että niin kun tästä tulikin aikamoinen spesiaalijakso kyllä. Ja siis mulla oli vaan 25 leffa. Mä ajattelin, että onkohan tässä liian vähän. No, ei näköjään ollut. Eli keskimäärin mä oon puhunut niin kun, tiedätkö, yli 2 minuuttia per leffa. Et mä ajattelin, että pitääkö vetää alle minuutissa, mutta niin kun näköjään se höpötystä on vaan jatkunut sitten niin paljon, että pitkähän tästä tulee. Ja hei, mä otan... Jos tää saa paljon katsojia ja saa paljon tykkäyksiä ja saa paljon kommentteja, muistakaa nämä tehdä tietysti aina tässä lopussa, ne pitää sanoa. Niin jos näin käy, niin mä voin tehdä sitten, kyllä voin vähän lisääkin katsoa tuosta hyllystä näitä nimenomaan ulkomaisia julkaisuja, koska siis tää oli vasta yhden hylly, tiedätkö, nämä niinku julkaisut. Siksi mulla oli niin paljon näitä short-faktureita. Screen-faktoreita, koska mulla on ne sillain levyttäjän järjestyksessä. Mutta siis tuon ainakin 2-3 hyllyä, missä on ulkomaista kamaa kyllä. Ja paljon, paljon erittäin hyvää kamaa, mitä tässä ei ollenkaan sivuttu. Esimerkiksi Kino Lorberia ja Grindhouse Releasingia ja mitä kaikkea. Herkkumatskua, Vinegar Syndrome, 88 Filmsia ja Arrow Videoa ja mitä kaikkea. Joten muistahan painaa tykkään nappia ja muistahan kommentoida, koska ne on semmosia asioita, kun niitä saa, ne on semmoinen mittari, tietysti katsojalukujen lisäksi ne on semmoinen mittari, että ne kertovat mulle, että kannattaa näitä videoita tehdä, koska niin kun, olisi vähän typerää, jos mä yksin puhuisin tällä, että niin kun kotona yksin niin kun tunnin itselleni niin kun, eri Blu-ray-julkaisuista ympäri maailmaa tai USAsta lähinnä. Oh, okei. Anyway, hei, semmoista tällä kertaa ja näkemisiin. Open up the cover. Rewind it.